Moi, mä oon Johanna Jokinen, 50 valtion virkamies Hyvinkäältä. Toimin Rikosseuraamuslaitoksessa tutkijana. Harrastan vapaa-aikanani käsitöitä, zumbaa, vesiliikuntaa kaikissa muodoissa, niin uimahallissa kuin avannossakin, äänikirjojen kuuntelua. Mä oon tällä hetkellä myös kaupunginvaltuutettuna, toista kautta Hyvinkään kaupunginvaltuustossa, meidän valtuustoryhmän puheenjohtajana. Samoin Keski-Uudenmaan aluevaltuustossa olen valtuutettuna ja valtuustoryhmän puheenjohtajana. Mulle politiikassa on tärkeää saada niiden ihmisten ääntä kuuluville, jotka ei itse pysty, osaa tai jaksa pitää puoliaan. Mä ajattelen niin, että kun pidetään kaikkein heikommassa asemassa olevistakin huolta, niin silloin meillä kaikilla on parempi olla. Hyvinvointi luo turvallisuutta. Mun vaaliteemoina lasten ja nuorten koulutus- ja harrastusmahdollisuuksien parantaminen, ikäihmisten yksinäisyyden tunteen vähentäminen, turvallisuuden tunteen parantaminen, mielenterveys- ja päihdepalveluiden saatavuuden parantaminen, asunnottomuuden vähentäminen ja syrjäytymisen ehkäisy ylipäätään.